niin, luukku numero 18. Otetaan, kohta syödään kyllä jouluruokia, mutta otetaan tämmönen pikaravintolaketjujen pieni maisteluvideo tähän väliin, eli KFC ja Taco Bell. Ja nyt kaikki pitää mua varmaan tynnyrissä kasvaneena, mutta mä en ole koskaan maistanut Taco Bellin tai KFCn tuotteita. Eli mulle tulee ihan nyt ensimmäinen kerta, kun mä näitä kyseisten ravintoloiden ruokia maistelen. Eli tehdään tämmönen maisteluvideo. Mä tilasin tuolta Taco Bellistä Cheesy Gordita Crunchin ja KFCstä Boxmaster Tortillan. Eiköhän maistella. Otetaan ensin maisteluun toi Taco Bellin Cheesy Gordita Crunch, eli siinä on flatbread, sulatettu juusto ja crunchy tacon yhdistelmä. Ja siinä on Cali-ranch kastiketta, salaatteja ja cheddaria. Ja otin sen jauhelihallaan. Mitäs täältä? Minkäslainen se on? No joo, se on tämmönen takon mallinen. Eiköhän maisteta. Ihan kiva yhdistelmä. Tuossa on ulkona tuo pehmeä leipä ja sitten se on tuo rapea tako sisällä. Jauheliha ja juusto oikein maukasta. Tämähän on hyvä. Maukkaita makuja. Kiva freshi, siinä on salaattia. Hyviä makuja tulee suuhun. On vähän pieni, ettei tällä ei lähde kyllä nälkä. Mutta sanotaan, että jos itse tehty tämmönen on se 7/5, niin kyllä mä sanon tälle, että tää on 4,5/5. Tää on todella hyvä makuinen. Voi tietysti vaikuttaa, että mulla on tosi kova nälkäkin. Mutta 4,5/5. Erittäin hyvä. Sitten maistellaan KFC. Laitoin vahingossa Björn Wahlroosin nenä eteen tän pussin, tai sille, että sen naamo peitti. No nyt se pääsi taas kameraan. Maistellaan sitten, tää on tämmönen kuin Boxmaster Tortilla. Ja hot and spicy. Juustoa, tomaattia, salaattia ja majoa. Tääkin vähän isompi juttu. Tommosessa pakkauksessa. Tämmönen siisti paketti, tämmönen tortilla. Vaikuttaa tosi hyvältä. Tuoksuu hyvältä. Ääntä kohti. Hyvää uppopaistettua kanaa. Kivamakuinen majoneesi. Tää on vähän jo isompi kuin se edellinen, toi Gordita Crunch. Mutta tää on kans erinomainen. Hyvä makusta kanaa, hyvät noi täytteet tossa. Ettei videosta tule liian pitkä, niin otetaan tällekin 4,5/5.
Kyllä KFCtä ja Taco Bellia voi suositella ihan kaikille. Varmaan kaikki on itse asiassa käynytkin jo, paitsi minä. Mutta nyt tuli ensin ainakin testattua nämä. Ja aivan varmasti käyn uudestaan. Ja niin käy Björn Wahlrooskin. Pakko ottaa vähän takaisin ton KFC Boxmaster tortillan kanssa. Siinä oli aluksi hyviä makuja, mutta sitten itse asiassa se koko loppu. Siellä ei ollut mitään muuta kuin sitä... Anteeksi. Ei ollut mitään muuta kuin sitä pelkkää kanaa. Siellä ei ollut mitään sörsseleitä tai sitä majoneesia. Ei ollut mitään muuta täytettä. Ei se niin kauhean hyvä ollutkaan. Mä siinä alussa innostuin, kun oli niin hyviä makuja. Mutta sitten kun ei se saa olla muutama haukkaisu sitä hyvää makua ja sitten loput on semmoista keskinkertaista 3,5/5 sittenkin tämä. Se Cheesy Gordita Crunch, se oli alusta loppuun asti superhyvä, 4,5/5. Boxmaster tortilla 3,5/5. Ei ollutkaan niin superhyvä kuin mitä aluksi ajattelin. Yes.